Nyt se tulee! Ja tosi lujaa! Odotettavassa yhteenottoja järjestäytyneen yhteiskunnan kanssa. Älä nyt vaan pysä. Vauhtia se. Teissä on ajajan vikaa. Oho. Nouskaapas ylös sieltä, niin pannaan vähän laastaria tuohon naamaan. Äkkiä tähän naamaan jotain hoitoa. Juoskaa jo! Kun tämä on selvä, niin mennään sitten tuonne Mondeoon vähän keskustelemaan. Jumalauta, mies, se oli aju. Ja nimi oli? Kiilopää. Pertti. Pertti. Saako ajokortti? Nyt ei tullut mukaan. No, ei sitä korttilla ajotakaan. Paljonko joit? Pullollisen koskenkorvaa. Hieno juoma. Jotko ajon aika? Kyllä. Ensin join kotona ja sitten autossa loput. Nyt vaikuttaa oikein humalaiselta. Se oli sen verran oli kiirettä, ettei se ehtinyt oikein nousta päähän. Kyllä näistä saadaan hienot paperit aikaan. Kuule, sanotko noille, että vievät kamerat vähäksi aikaa pois? Me tullaan kyllä kohta. Oliko sinulla mitään tekemistä sen toisen kanssa? Ken? Sen, jonka ne kaivovat sieltä Toyotasta. Miten se sille kävi sitten? Kuoli. Hieno mies. Piti sitkeästi yllä nopeutta. Joo, tästä kyllä taitaa tulla aika pitkä lista. Mutta minun on pakko. Sinähän ymmärrät. Ymmärrän. Onko vankila tuttu? Ei. Ei, joo. Sopeutuminen vie aikansa, mutta kyllä sinä siellä pärjäät. Pedofiilejähän ne siellä nykyisin hakkaa. Hakkaisi itsekin. No niin. Puhalla pitää. Jumalauta, kiillopää. Jumalauta. Nämä kuule vertautuvat suoraan Kallion lukemies. Hän oli sentään ammattilainen alamies. Kuule, minun täytyy ihan näyttää sinulle. Siinä on kuule kiilopää. Siinä on kuule miehistä parhaat. Kaikki Wikströmin erikoiset. Se tarkoittaa henkilöä, joka yli 2 promillen humalassa on ajanut tutkaan vähintään 160. Ja sinä tulet pääsemään tälle listalle. Suoraan keulille. Minä ymmärrän. Kovan suorituksen jälkitila. Nyt mennään pian Hämeenlinnaan. Perikko.